Tänään Omat levyt -ohjelmassa vieraana koululainen Janne Laveen. Tervetuloa, Janne. Kiitos. Tänä vuonna vietetään lasten vuotta, maailman lasten vuotta. Onko teillä koulussa täällä Turussa puhuttu siitä? Joo, on. Kaikenlaista päivän avauksissa on juteltu ja yleensäkin on puhuttu tunnilla. No miten sinä itse suhtaudut siihen, että onko lapsilla tässä maailmassa ja Suomessa hyvä olla? No Suomessa on kyllä oikein hyvä olla, mutta jos mennään jonnekin kehitysmaihin, niin kehitysmaissa sitten alkaa jo tulla sellaista, että on nälähätä ja koulua. Ei monikaan lapsi siellä voi käydä. Mitä pitäisi tehdä? No ensiksi pitäisi mennä auttamaan heitä, lähettää rahaa, tarvikkeita, koulutarvikkeita, vaatteita, ruokaa. Ja sitten pitäisi heille kertoa asioista, että minkälainen vesi on terveellistä ja millai ruokaa tehdään ja millai maan tahviljellään ja sen semmoista. Minä olen kaikilta ihmisiltä, jotka ovat olleet tässä Omat levyt -ohjelmassa, niin kysynyt vähän kierrosti, että minkä ikäinen olet mieleltäsi? Olen 11 vuotta ja olen myös mielestäni 11-vuotias. Mutta oletko mieleltäsi myös 11-vuotias vai oletko mieleltäsi vaikka vähän vanhempi tai vähän nuorempi? No jos oikein tarkasti otetaan, niin kyllä se vähän niin kuin hiukan nuoremmalta tuntuu. Mitä koulua sinä käyt ja millä luokalla olet? Olen viidennellä luokalla viidennellä E:llä ja pääskyvuoden koulua Turussa. Tämä on sitä peruskoulua? Kyllä. Ala-astetta. Ala-astetta. Ja ikä on 11 vuotta. Kyllä. Mikä on reippain kuulemasi äänilevy ja perustele samalla? No tietenkin Villiläinen villitys ja Pikkuoravat. Siinä kyllä on vauhtia riittää, että juuri kun siinä on juuri semmoinen meininki, että jahas nyt pidätetään Sheriffi ja pistetään Villi Länsi ylös alas ja vaihdetaan kauppa ja pankki toista päin ja mitä nyt kaikkea tapahtuukaan. Ja nyt lasketaan Saukki ja Pikkuoravat liikkeelle ja Villi Lännen villitys. Kuoravat. Nyt saavat nuo läneleikit jo riittää. Ei vielä. Minun täytyy saada työrauha ja teidän on siis aika mennä nukkumaan. Mihinkäs minä sitten jäinkään? Aivan oikein. Sheriffi hiipi hiljaa kohti autiotaloa. Yksinäinen kojootti valitti preerian yössä ja kalpea kuu nojaa vemmaisia marjoja. Lässyn, lässyn! On sheriffi messimeon ja tietenkin. Hän pyssymies on nopein sekä taivaanin. Missä liiteuhattelut kuulimmat ja laukaukset vain varikuvat. Heti sinne rientää sheriffi kaupungin. Pyssy pois, Elmi! Ja sänkyy! No mennään, mennään! Älä nyt hikiinny! Mihinkäs minä jäinkään niin? Sheriffin oli juuri astumaisillaan talon portaille, kun hiljaisuutta leikkasi viiltävä huuto. Kädet ylös, lain nimessä! Tahdomme pähkinöitä! Jokota! Juu, juu, tänne vaan joka pähkinä! Janne Stori on cowboy kaikkein kuuluisin. Hän lassolaan saa kiinni vaikka puutteen. Eikä karjaa varkaita tulla voi, kun laumaa suuta hän vartioi. Sekä tuulen lailla itä ratsulaan. Nukkumaan! Mars! Halpea kuu, aivan niin, leikkasi juuri maisemaa. Mäis, mitä minä puhun? Kalpea sheriffi sojotti juuri pyssyllä. Ei. Kalpea kojootti valitti preerian yössä ja hiljaisuutta. Jippii! Nyt takaa ajo autaa intiaaninen. Ja Elmeri on päällikkönä heimonsen. Joka valkona ole kostama. Näin katsastaa ihan vimmoissa sotahuudot. Pitkin preeriaa.
saan teidät kiinni, pikkuoravat! Ja näin vilistivät pikkuoravat ja saukki pitkin preeriaa, ja me tämän levyn aikana keräsimme, sanotaan näin leikillisesti, niin Jannen kanssa hylsyjä tältä studion lattialta. Melkoinen meno päällä. Kyllä. Jos ajatellaan, Janne, vielä sellaista tilannetta, että sinä saisit mennä jonnekin ja puhua siellä, ja voisit pitää siellä sellaisen parin kolmen minuutin puheen, niin mitä sanoisit ja kenelle? Puhuisin maailmanmenon päätteille eräistä asioista, jotka koskevat jälkipolven turvallisuutta. No niin, nyt Jannella on paperille valmistettu puhe, ja nyt Janne lukee sen, eikö niin? No niin, nyt antaa tulla. Puhuisin maailmanmenon päättäjille eräistä asioista, jotka koskevat jälkipolven turvallisuutta. Luonnon säilyttäminen puhtaana ja tasapainossa on tärkeää, koska silloin turvaisimme jälkipolven ravinnon saannin ja hyvinvoinnin. Jos me kaikki osallistuisimme luonnonsuojeluun omalla panoksellamme, niin se olisi hyvin paljon luonnolle eduksi. Kyllä meistä jokainen varmaan katselisi ennemmin puhdasta ja tervettä luontoa kuin saastunutta. Toinen eräs tärkeä asia koskee energian tuhlausta. Energiaa tuhlataan kaikkein maailman mukavuuksiin. Öljyä ei ole tällä planeetalla rajaton määrä. Kun energia loppuu maapallolta, mitä sitten tehdään? Nyt on korkea aika ruveta säästämään energiaa. Jos kauppaan tai vastaavaan paikkaan on noin 200 metriä, niin sinne ei tarvitse autolla lähteä. Kotona ei kaikkia valoja tarvitse olla päällä. Siis energian säästäminen on tärkeä asia. Kolmanneksi puhuisin opettajille ja kouluneuvoston jäsenille. Asiasta, joka koskee välituntia ja koulumatkoja. Välitunnilla tapahtuu sitä sun tätä opettajan selän takana. Isommat kiusaa pienempiä, joka on vakava asia. Mun koulumatkoilla ei saa rauhassa kulkea. Aina on joku isompi, joka kiusaa. Sovussa on paljon hauskempi olla kuin riidassa. On löydettävä sellainen lääke, joka saa tämän asian reiralleen. No nyt tämä asia on ainakin esitetty radiossa, mutta olisiko joku toinen paikka, johon haluaisit mennä, vaikka esimerkiksi Yhdistyneiden kansakuntien yleiskokoukseen, ja siellä puhuisi tämän saman asian? Sinne olisi hyvä mennä, ja sitten olisi myös hyvä mennä kaikkiin semmoisiin paikkoihin, jossa on tämä energiantuhlaus ja luonnonsuojelu vähän sitä sun tätä, ja on väkivaltakin yleistymässä, että sinne just semmoisiin paikkoihin haluaisin mennä puhumaan. Meillä on levylautasella odottamassa Myrskyluodon Maija ja Francis Goyan kitaraesityksenä. Sinä olet tätä levyä toivonut soitettavaksi, kun kysyn sinulta, että mikä on mielestäsi vaikuttavin musiikkikappale tai kohta jossakin musiikkiesityksessä? Se on Myrskyluodon Maija. Heti kun kuulen sen, niin tulee mieleen harajutaalot, villin meri, kova tuuli ja saaristo. Nimi kyllä on minun mielestäni osunut hyvin nappiin. Ja nyt me sitten siirrymme sinne Myrskyluodon Maijan asunsijoille ja Francis Goya kitaroineen. Thank you.
Ja tämä oli Myrskyluodon Maija. Lasse Mortensonin sävellys ja sen esitti meille Francis Goya kitaralla. Miksi valitsit juuri tämän kitaraesityksen? Se sopii hyvin tähän kappaleeseen, niin kuin pianokin. Yhtä hyvin piano tai kitara? Kyllä. Mikä Janne Laveen on sitten sinun mielestäsi kaikkein ikävintä maailmassa? Tai elämässä yleensä? Sota, turhamainen riiteleminen, rikollisuus ja kaikenlainen väkivalta. Entä rakkainta? Koti ja isänmaa. Miten niin? Tää Suomi on hyvä paikka. Täällä ei ole kaikenlaista sellaista kuin jossain muussa paikassa. Ja kodissa on lämmin olla, ei tule kylmä, kun on talvi. Turvallista. Kyllä. Mikä on sinun kaikkein rakkain äänilevysi? I Am Sailboy. Se on siitä lähti ollut mulla ihan lempilevyjen joukossa, kun alkoi se TV-sarja Meripoika. Sen kevyt kappale, eikä mikään rimputuskappale kuin jotkut Sex Pistolin kappaleet. Sitä sopii kuunnella. Se on hyvä musiikkia korville. Ja nyt me kuuntelemme sitten Janne Lavenin rakkaimman äänilevyn. Sen esittää meille Rod Stewart. Ja kappaleen nimi on Sailing. I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying, passing high.
Mikä sinua, Janne, ärsyttää itsessäsi? Itsessäni minua ärsyttää hajamielisyys. Toisissa nuorissa ihmisissä se rakkarimaisuus ja juopottelu ja yhteiskunnassa tyytymättömyys. No, tässä tuli kolme kovaa. Tarkoitus oli vain puhua siitä, että mikä ärsyttää itsessäsi, mutta Janne jatkoi vielä. Toisetkin ihmiset siihen mukaan ja vielä koko yhteiskunnan. Meillä on levylautasella odottamassa jo yksi esitys. Janne ei tiedä sitä. Janne on ainoastaan toivonut jotain punk-rockia ja minä olen sen itse valinnut, joten valinnasta vastaan minä. Mutta Janne saa sitten vastata mielipiteestään tämän esityksen jälkeen. Esityjänä on Eppu Normaali ja häntä avustaa Maximum Jeje. Ja kappaleen nimi on Radio ja tämän pitäisi olla punk-rockia. Kuunnellaan. Joo, kyllä nyt oli niin karmea esitys, että ei tällaista punkrockia paljon viittisi kuunnella. Ja siinä on just semmoista huutamista ja röhkimistä ja mitä nyt kaikkea ihan perimmistä kauhauksista saakka. Että mitä nyt ihan sitä tylsimmistä päästä, mitä nyt voi löytyä. Mutta eikö nyt kuitenkin nuoriso ja sinun ikäisesi myös kuuntele mielellään rockia? Joo, se ihan riippuu luonteesta ja ihmisestä. Mä pidän just näistä rauhallisista musiikista ja kyllä Bonnie M:kin, Rasputin, kyllä mä semmoista kuuntelen, mutta sitten taas kun mennään mahdottomuuksiin, niin sitten on vähän vaikea kuunnella. Se on just sitä kamalaa. Mikä sitten on seksikkäin, tanssittavin tai muistoja herättävin kappale? Sinä voit näistä valita, ja pitääkin valita, yksi. Eli me emme soita kolmea levyä, mutta tietysti jos ne kaikki sitten sattuu käymään yksin, että sama kappale sisältää sekä muistoja että tanssittaa ja vielä on seksikäskin, niin mikä siinä? No ei nyt ihan seksikkäintä tai tanssittavinta, mutta kyllä muistoja herättävin on tämä sininen ja valkoinen. Siinä on juuri kun lähdimme Amerikkaan, tuli lentokoneessa heti mieleen. Kotimaa kun taakse jäi, mietin hiljaa mielessäni, mitä siitä kertoisin, kysyjälle vastaisin, kertoisinko köyhyyden vai kaiken rikkauden. Tämä tuli heti mieleen. Kotimaa kun taakse jäi, mietin hiljaa mielessäni, mitä siitä kertoisin, kysyjille vastaisin. Kertoisinko köyhyyden, laudat eessä ovien, tai sen kaiken rikkauden, kunnes tiesin vastauksen. Sininen on taivas, siniset on siniset on järvet, sinisyyttä heijastaen. Valkoinen on hanki, valkoiset on yöt kesien. Valkoiset on pilvet, lampaat nuo taivaan siniseen. Kasvoi maahan sen, kylmän sekä routaisen, lämmön tunsin kuitenkin, lujuudessa graniitin. Hiljaa kun sen puiske soi, terveisensä tuuli toi, sininen ja valkoinen, värit ovat vapauden.
siniset on silmänsä sen. Siniset on järvet sinisyyttä heijastain. Valkoinen on hanki, valkoiset on yhdesien. Valkoiset on pilvet, lampaat muu taivaan siniseen. Sininen on taivas, siniset on silmänsä sen. Siniset on järvet, sinisiltä hiljastain. Valkoinen on hanki, valkoiset on yhdesien. Valkoiset on pilvet. Lampaat nuo taivaan siniseen. Tänään meillä on ollut vieraana tässä Omat levyt -ohjelmassa koululainen Janne Laveen, 11-vuotias turkulainen koululainen. Vielä yksi kysymys. Minkä musiikin sinä valitsisit soitettavaksi tähän ohjelmamme loppuun? Ja sä ajatellaan vielä niin, että sinä istuisit tai olisit jossain ja kuuntelisit tätä ohjelmaa, niin mikä olisi tämän ohjelman loppulevy ja perustele se samalla? No se oli siinä, toi Nuoruus on seikkailu, kun siinä kerrotaan juuri nuoruudessa. Nuoruus on hieman, nuoruudessa voi hieman seikkailla ja tehdä virheitä ja siinä Katriina on aivan oikeassa ja ihan lasten vuoden kunniaksi minä ainakin yrittäisin tähän saada loppuun joku, joka kertoo nuorista tai nuoruudesta. Mitä silloin tapahtuukaan, ensi suudelma kun ohi on. Epätoivo eikä mukaan, oli onni niin vaatimaton. Näin kun sanotaan, näin miettiä voimasi todellinen, mistä saatkaan mielipiteet, mistä tiedon ja kokemuksen. Näin kun kysytään, mä miettimään jään. Sarjassa Omat levyt oli kyselyleikissä koululainen Janne Laveen, toimittajana oli Matti Hara. Lähetys kuului Radio 2 viihdeohjelmiin ja kuullaan uudestaan tämän kuun 26. päivänä kello 13.30 niin ikään täällä rinnakkaisohjelmassa.